oli se virheetön, puhdas, tahdoton Jumalan karitsa, joka on tullut ottamaan pois maailman synnin. Ennen oli tapana uhrata täydellisiä virheettömiä karitsoita, jota synnit voitaisiin saada anteeksi. Mutta Jeesus Kristus oli se viimeinen uhri, joka tekee kertakaikkisesti täydelliseksi ne, jotka tulevat hänen luokseen. Hänen verensä voi tehdä sinut puhtaaksi. Raamatussa sanotaan, vaikka teidän syntinne olisivat verenpunaiset, ne voivat tulla lumen valkoiseksi. Ihmisten pelottelun. Ei tarvitse. Raamattu on suuri ilosanoma. Raamattu, Jumalan sana, Jeesus Kristus. Hän tahtoo tehdä tiettäväksi totuuden sinulle tänä päivänä. Meillä on lupa kaikkein korkeimmalta. Häneltä, joka on kaikkia muuta yläpuolella. Hän lähetti meidät tänne julistamaan ilosanomaan. Jeesus Kristus, tahtoo kohottaa sinut tänä päivänä. Tahtoo pelastaa sinut. Jeesus sanoi, älkää pelätkö ihmisiä. Ei ole mitään kiinnostua, mitä ei tulisi paljastetuksi. Jeesus sanoi myös, ihmetelkää, jos maailma teitä vihaa, sillä minua se on vihannut ennen teitä. Maailma vihaa opetuslapsia. Koska me loistamme valoa, ja valo loistaa pimeyteen. Valo näyttää, että sinussa on pimeyttä, sinussa on syntiä, ja sinä olet ilman Jeesusta tuomittu ja vaarassa joutua kadotukseen. Elät sinä, ystäväni, käänny pois kynnin tieltä. Yksikään, joka hänen uskoon joutuisi kadotukseen, vaan että hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ei Jumala lähtenyt maailman poikansa